Joo, sori, mä keskityin tuohon vitu lokkiin. Lokitti innostaa. Joo, hyvää vitu huomenta ihmiset. Ei, mielenkiintoinen lokki. Mä en oikeastaan pysty keskittymään, kun se huutaa tuolla. No niin, nyt se lähti. Joo. Mä luulen, että nyt on pitkästä aikaa aika tehdä, tiettäks se parvekä vitun kitinä video. Ei vittu, nyt täytyy varmaan oikeesti kitistä. Vittu, mä olen aika vitun valmis kyllä yhteen asiaan nyt, että siis kun tuo... millä ei tänne mahtaa sit sanoa niinku... Niin, tää ei oo mikään uusi juttu nyt siis mulle, niinku mulla on siis ihan nuoresta saakka ollut tätä paskaa. Ja niiden nimet on siis lähinnä tikoireita, niinku pakkoliikkeet. Ja ainakin osaa sanoa missä johtuu, todennäköisesti just siitä autismin kirjasta, se on kans yks... Autismin kirjasta? Ei kun autismin kirjasta, mikä mulla on todettu hyvinkin vahvaksi. Kahden eri psykologin toimesta ja sitten vittu varmaan kolme lääkäriä on todennut näin ja psykiatrikin jopa on todennut, että oho, ja kun pojalla on vahva autismin kirjohäiriö. Ja en tiedä sitten lisääkö sitä jotkut psykedeelliset taudit kanssa, en tiedä mikä vittu on, mutta joo, mulla on siis ollut ihan niinku ihan lapsesta saakka ja yläasteellakin niitä oli ihan. Niitä on ollut. On niin ollut sitä, että täytyy heiluttaa käsiä ja jalkoja ja niin liikuttaa sillä ja sitten täytyy niitä vitun silmiä veulata ja sitten täytyy... No nyt täytyy ainakin niskaa pyöritellä ihan vitusti ja sen kyllä muuten tuntee, että ne on kyllä ihan nyt lähtenyt käsistä. Et se on nyt oikeasti tosi mahtavaa, kun on alettu tässä vähän niin aitoilemaan ja alkaa tulee semmoista aitovideoa tännekin kanavalle ja... No totta kai kun siinä alkaa nyt ihminen sitten saamaan aivojansa takaisin ja itseänsä takaisin, niin totta kai nämä negatiiviset raitikki sitten tässä alkaa vahvistumaan. Et mä en mä tiedä, mä olen aika valmis tähän, että en tiedä, vaikka todettiin siellä Legurilla tiistaina, että jos koet pärjääväsi ilman pilleriä, niin sitten olet ilman pilleriä, mutta... Olen ruvennut vähän pohdiskelemaan tässä, että muun muassa se Reagila-pillerikin, mikä on jonkin sortin skitsofrenialääke, kolmannen sukupolven skitsofrenialääke, niin kyllä se muistaakseni jonkun verran rauhoitti näitä shit-oireita tai katikoireita tai millä nimellä nyt niitä sitten tahtookaan kutsua. Ja ehkä sitten jonkun verran rauhoitti myös tietynlaisia ajatuksia tuolla päässä. Mutta kattokaas, kun ne ajatukset nyt ei ainakaan tuota semmoista vitun fyysistä kipua siellä, niin kuin sun kehos, kun jos sä teet tämmösiä paskavammaisia pakkoliikkeitä, mitä sun on niin kuin pakko tehdä, niin se alkaa se pikkuhiljaa niin kuin vähän, tiedättekö te, sattumaan fyysisesti, kun mulla on nytkin niskat ihan vitun kipeät ja silmät on kans vitun kipeät, kun niitä on vähän tarvinnut niin kuin veulata, kun pakkoliikkeet on taas tullut elämään mukaan. Sitten just kun saa itteensä takaisin, on näitä... Hyviä aitoilupiirteitä tullut takaisin, alkaa tulee vähän aitoenergiaa tähän elämään, niin auta armias. Totta kai sieltä tulee sitten nämä lahjat kans vahvemmin. Sitten mulla on kans muun muassa tuo misofonia, eli semmonen ääniyliherkkyys, ja sen kyllä nyt huomaa kans, että sekin voimistunut, että... Oi voi. Mä en nyt jaksa näitä lääketieteellisiä kaikkia termejä tehdä pistää, että jos jotenkin kiinnostaa, niin niitä voi mennä katsomaan. Että, mutta kun se syy, miksi mä oon nyt kauheasti kiinnostanut nuo kissafrenialääkkeetkään, niin mullekin on niitä mun elämäni aikana niin monta eri sorttia kokeiltu, ja melkein joka ikinen niistä on mua lihottanut paitti Reagila. Siis se on ollut niinku ainoa, mikä ei ole mun painoa nostanut, kun tuntuu, että joka ikinen skitsafrenialääke ja mielialalääke niin nostaa sitä painoa, ja se ei mua kyllä kauheasti kiinnosta, että paino nousee jonkun pillerin takia. Mutta se Reagila ei sitä mulle tehnyt. Se on nyt niinku ainoa kissafreenia-pilleri, mikä ei mulle ole sitä tehnyt. Että en tiedä sitten, että pitääkö sitä alkaa taas vähän popsimaan tässä. Ja kyytipojaksi, vaikka sitä
Lyritaa toiselta nimeltänsä Rekabaleene, millä termillä sitä mulle meni. Et se on itse asiassa kans varmaan ihan ok lääke, mutta kun mä käytin sitäkin niin monta vuotta maksimivuorokausiannoksella, että se lakkas vähän niinku toimimasta, mikä ei ole nyt mikään, ei tää nyt mitään rakettitiedettä ole, että tulee tolet sinne päähän ja lakkaa sitten ne napit toimimasta. Mutta siitä nyt on ollut jonkun verran taukoa, että itse asiassa se lekuri tiistaina mulle sitä taas vähän suosittelikin, että pitäisikö se prekabaleeni aloitella uudelleen. En tiedä, ehkä on se nyt ainakin meripamia tai diapamia paljon parempi rauhoittava villeri. Mulla on semmoinen diapamissa kyllä semmoinen ihmeellinen sivuvaikutus, että ensinnäkin alkaa tulee vatsaa semmoinen ihan vitun paska olo ja se kaikki alkaa maistumaan paskalta, kun diapamia ottaa. Ne on molemmat niin kuin rauhoittavia lääkkejä, prekabaleeni ja meripami, mutta prekabaleeni on vaan niin kuin pitkäkestoisempi ja mun mielestä se vaikutus silloin, kun se on mulla toiminut, niin on paljon mukavempi kuin tuon medipamin vaikutus. En mä oikein siitä medipamista niin kamalasti välitä, että jos se nyt dosettiin tarvii alkaa jotain taas lykkäämään, niin kai se sitten olisi nuo kaksi ystävää sinne nyt sitten. En mä ainakaan mitään ADHD-lääkkeitä halua enää pistää, ne kyllä tuhoaa ihan täysin dopamiinireseptorit. Hei! Hyvä elämä! En oo muuten sit nukkunut yhtään. Niin, kohta on 6:00 ja mulla oli hetken aikaa hyvä unirytmi, mutta nyt on joku aivohäiriö taas tullut, että ei nukkumisesta kaatu yhtään mitään. Älä putoa enää! Saitte hei parvekekkitin videon! En mä tiedä, jaksaks mä diilata näiden vitun pakkoliikkeiden kanssa, kun ne alkaa oikeesti sattumaan fyysisesti. Et pitäisikö sitä reagilaa kokeilla hetken aikaa, jos vähän rauhoittuis nää vitun liikkeet, kun alkaa oikeesti vaikeuttaa elämää, kun paikat on ihan vitu kipeet sen takia, kun se täytyy tehdä jotain paskavammaisia liikkeitä. Mut kyllä mä oon sitä mieltä silti, että todennäköisesti nää johtuu just siitä mun autismikirjohäiriöstä. Häiriöstä nämä liikkeet, mutta siinä on kyllä mun mielestä niin paljon hyvääkin, vaikka se tuottaa mulle tämän sosiaalisen vamman ja vaikeuden olla niin kuin ihmisten kanssa tekemisissä. Ja varmaan olen luotaa työntäväkin sitten joillekin ja niin edelleen, mutta on mä saanut siitä kyllä paljon mahtavia piirteitä, mutta sitten on tullut tämmöistä ihmeen erityisvammaa sen mukana, että voimalla on näköjään taas hintansa, en tiedä sitten. Alkaa kyllä kyllästyttää tää niskakipu. En tiedä sitten pitääkö lähteä avautumaan tonne, että hei Langori, täytä minun dosetti. Dosetti täyteen, Leguri, pistäpä vähän nappia sinne dosettiin. Nyt tarvii saada rauhoittumaan nää tikoireet. Katsellaan nyt vielä, että missä statuksessa nää nyt tässä on, että paheneeko nää niin kuin nää on nyt tässä parin päivän aikana taas pahentunut vai jos pahentuu, niin vittu mä en kyllä jaksa. Sitten täytyy varmaan kyllä pistää se reagila sinne dosettiin ja vähän vittu äkkiä, et saa nähdä. Hyvää huomenta vaan kaikille! Tää tänään Enan kanssa toivotellaan ja Junon kanssa toivotellaan hyvät vitun huomenet kaikille. Huumoria, vitsiä. Hei, parvekekin teidän video saatiin aikaiseksi. Onko oikeesti kyllästyttää nää pakkoliikkeet? Mä kerään Enan lattialta ja toivotan teille hyvät päivän alut.